No niin, tervetuloa katsojat. Tää on siis, että mun nimi on siis Lese, ja mun kaverin nimi on Valle, ja minä asun Joensuussa, ja mä oon 13-vuotias, ja Valle asuu tuolla Lieksassa, ja se on 14-vuotias. Ja sit meillä on tällainen YouTube-akkontti, Lese Valle nimeltään, niin me tehdään siinä kaikenlaisia tällaisia videoita, ja no kaikista minun satuttaa pelejä, kaikenlaisia tällaisia tietokoneohjelmia, kaikkea mitä me nyt keksitään, ainakin näitä peleistä kuesta. Ja nyt mennään vaikka siihen ensimmäiseen, että Runescape, et siitä Valle tekee niinku tästä pääasiasta, niinku tosta Free Questeista, ja sitten tekee myöhemmin ehkä noista Nembu-questista, jos se nyt paha riittää. Ja sitten tekee halve kaikkea näitä, varmaan näitä clan-juttuja ja näyttää kaikkea tällaisia, miten vaikka rahat ja Grand Exchansilla. Sitten on Naruto Arena, mun peli. Mä hoidan sit tästä. Tää on tällaista. On tässä yksi screenshotti. Ja tällaista, että sulla on monta tyyppiä tässä, valitset. Ja sitten ne 3 tulee tähän ja vastustajalla sama juttu. Ja sitten nää on tällaisia nää iskuja, jotka niinku energia tarvitsee. Energia tulee randomilla. Niin tarvii niinku iskuja, vaikka tämä, se kun tuhlaa 2 niistä tai jotain. Niin, sen kun isket tohon, niin se menettää tietoveräelkkuja. Ja sitten jos sillä on joku suoja, niin sitten se plää, mitä siinä nyt on. Se on se kiva peli. Sitten on Ikaria, missä meillä joskus oli vielä jotain, ja meillä ei enää me olla pitkään pelattu, mutta se on kiva peli. Sitten on Ripalvaras. No, tätä me aloitettiin vähän aikaisin pelaa uudestaan, ja anteeksi mun mikki täällä ottaa vähän kyllä olla tänne kusine. Mut joo. Tää on tässä justiin tästä vähän pilaten just on saha ja savikuopat, ja sitten juu, ja mie on siis tää pelaamassa, mulla tää on aika paskan naapurista, on 2 mun kimppuu. Sitten täällä on 4, 2, 3, tossa on Valle, tässä on Vallet ja Twitter. Taas niitä on vähän noin, olet jo vielä 500 resursseja, siellä menee hyvin, mut joo. Ja siinä taisi olla kaikki. Sitten meidän mese on, tai siis se mihin se voit laittaa viestiä, jos sä haluat jotain peliä niitä laittaa, niin meillä olisi toi mese, ei kuin sähköpostiosoite, niin meidän sähköpostiosoite on leva production vipps.fi. Eli tuo. Niin. Eli tuohon sitten jos peli on mitään peli-idea pyytää, että vaikka jos niin jollakin tulee idea, niin se voi laittaa tonne vaikka jotain moi no mulla siis Soul Areenasta Soul Areenasta quest videon tai miten saada 10 nikkiä auki. Tai jotain tällaista justiin. Ja me neuvotte ja yritätte auttaa. Kaikenlaisia mitä nyt keksikään, mikä on tästä vaikeaa. Ja joo, me on siis Lese. Ja sen te tunnistatte meitä sit äänierosta. Mulla on aika erilainen ääni Vallenkaan. Mut joo, kiitos. Tää ei ole video täällä. Mun mikki lähtee vähän huono, pitäis olla uusi postaa. Mut joo, moikka!